Joo, hyvää sunnuntai huomenta. Laitetaan jontikkaa lämmitykseen. Joo, ihan meinasin tosiaan, että klapisäkki pitää tuossa siirrellä ja kävisikö sitten samalla, jos kerta koneen käyntiin laittaa, niin tuon luistelukentän Maurille auroamassa. Valoa kansalle. Joo, se tuo flunssa homma nyt pikkusen, niin kyllä se alkaa helpottaa. Eilen oli itse asiassa jo aika hyvä päivä, mutta sitten tuli vähän reutumista meillä, nimittäin tuli semmonen ihme, mitä ei ole vielä tapahtunut yhdellä mökillä. Meillä olisi tuossa rannassa, kun on muutama mökki, niin jääty tuo vessan viemäriputki. Eli vessanpöntöltä umpisäiliölle menevä putki. Ne on nyt reilu 30 vuotta nuo mökit ollut ja ei ole tuommoista ihmettä vielä tuolla mökillä tapahtunut. Jotain viemärisulatuksia on aina joskus ollut ja puhistuksia, mutta tuossa ei ole koskaan jäätynyt. Mutta kerta se on ensimmäinenkin. Sitähän sitten eilen sulateltiin, niin mä ajattelin, että mä nyt näytän teille, millaisen patentin me siihen virittelin, millä saatiin sulatettua se. Tämähän on siis todella yksinkertainen systeemi. Elikkä mulla oli hyllyssä tämmönen Piltemasta ostettu tapetinirrotuskone avaamattomassa paketissa, varmaan 3 vuotta ollut. Mie siis ostin tuon joskus sitä varten, että mie noita mehiläisvahoja käyn sulattelemaan, höyryntuottokoneeksi siihen hommaan. Sitten kuitenkin sitä romuvahaa alkoi tulla niin paljon, että tuli vietyyn tonne Vesilahelle mesimestarille, ne sulatukseen on vienyt jo useamman kerran, niin tuo jäi sitten vähän sinne odottelemaan. Ja eilen mie sitten muistin, että hei, saiskohan sillä tuotettuun tarpeeksi höyryä, että saataisiin putkia sulaamaan. Ja no ei mitään. Katoin sitten, avasin paketin, ei mulla ollut oikein tietoakaan. Siinä on tämmönen siis tää oma letkunsa ja sitten tähän letkun toiseen päähän, niin tähän tuli se tapetin irrotus, se höyrystys, semmonen lasta, mikä onkaan. Mie pikkusen jouduin tuosta muovia murtamaan. Siinä oli siis samanlainen kuin tässä tuo kierreosa. Tuon halkasin pois. Siihen jäi tommonen metallitappi. Ja sit se vedettiin tohon tollasella klemmarilla kiinni, lämmitys vaan. Ja saatiin tää virspaputki tähän jatkeeksi. Onkohan tää joku 10 millinen? Mitä ne nyt on? Suurin piirtein. Se kävi niinku aika näppärästi ja helposti sai tuohon laitettua. Niin yllättävän hyvin se systeemi toimii. Mutta katsotaan, miten se periaatteessa niinku toimii. Miten se höyryy tuottaa. Eli tietenkin sinne laitetaan vettä. Meillä on tässä valmiiksi, kun ottaa jo hanasta niin kuuma kun tulloo, niin sitten sen nopeammin alkaa homma toimimaan. Eli höyryy tulemaan. Ne on siellä. Sitten tässä on tosiaan tää täyttökorkki tulloo tähän. Ja tässä on niinku samassa tässä korkissa on varoventtiili. Tuolla on tommonen jouskuormitteinen systeemi, niin se sitten purkaa, jos liian kova paine sinne pääsee syntymään, jos letku mennään tukkoon tai muuta, niin tuota kautta. Tuo vaan tuohon. Töpseli seinään. Se yllättävän nopeasti lähtee kohisemaan, kun lämpimän veden laittaa. Tietysti mennään hetki ennen kuin se nyt ihan kiehuu, mutta ei siinä tarvitse 10 minuuttia vuotella. Katsotaan mitä tapahtuu. Nyt siellä alkaa jo tapahtumaan. Olisiko muutama minuutti mennyt. Se oikein on hyvin, kun se alkaa lämmetä, niin tuo sitten. Nyt. Ensin se ruikkii pikkusen vedet pois ja sitten alkaa tulla höyryä. Ja tää yllättävän hyvin alkaa puskemaan tätä höyryä kyllä. Se jäätä sulattaa. Tällä tosiaan sulateltiin putkia ja meillähän oli alkuun semmonen, me siis kokeilin sieltä tämän hajulukon kautta, eli vessanpöntön luontaista hajulukon venttiilin kautta työntää ja saatiin sieltä sulatettua jonkun verran, mutta ei päästy niin kuin läpi asti. Mulla loppui nimittäin tää varaa tässä
letkussa. Ja tämähän on nyt lyhennetty, eli tää oli tuplasti pitempi, mitä meillä on. Tää on nyt sellainen, paljonhan tässä olisi, 3-4 metriä. Mutta siis semmonen juttu, minkä takia tää jouttiin lyhentämään, eli me jouttiin sitten lähtemään niinku säiliöltä päin, sisäänpäin, jatkamaan sitä hommaa. Ja kun tää oli niin pitkä, tää oli kuitenkin reilusti tuplasti pitempi, eli yli puolet jäi vielä tonne. Niin kuin pätkästiin pois. Niin se, kun oli pihalla kylmässä, niin silloin ei riitä enää tuossa Pilteman pikkukonneessa teho, eli se höyrymäärä oli niin pieni, se ei niinku sit jaksanut enää puskea, niin sitten katkaistiin tosta ja jo vaan rupesi höyryä tulemaan. Nimittäin tällaisella jo sulattaa ihan tehokkaasti. Kyllä se lumihankeen mennään, mutta mennään sen jäähänkin. Itse kun ei ole jäätä tässä. Olisi ollut kiva johonkin jääpalikkaan testata. No kuitenkin, mutta tosiaan tuo kyllä työntää tosi hyvin höyryä. Tuolla sai ihan helposti sitten sen putken sulatettua. Tietenkin alkuvaikeuksia, kun vaan löydettiin se putki sitten sieltä säiliön puolelta, että se teetätti enemmän töitä. Mut joo. Mitä mä nyt sanoisin, tähän mennään vettä varmaan semmonen 2 litraa, reilu, suap laitettu. Ja se aika pitkää sillä, kyllä nyt yli puoli tuntia heittämällä. Ei tullut kellotettu, mutta pitkään se saa siinä kiehuu, ennen kuin se on kaikki haehtunut tuolta putken kautta pois. Mutta semmonen systeemi. Sitä joutuu aina kaikkea vähän kehittelemään ja virittelemään tälleen, kun maaseudulla asutaan ja on vielä viikonloput ja muut. Niin ei aina ammattilaisia kannata joka homman pyytää, jos itse pystyy sitten tekemään vaan. Eihän tämä vastaa mitään ammattitason laitetta, ei tietenkään vastaa. Ja ei kannata itse käydä tämmöisiä virittelemään, en kehota ketään virittelemään tämmöisiä, mutta me tehtiin ja homma toimi. Eli jos nyt joku päättää putkia itse sulatella, niin omalla vastuulla. Kehotan aina pyytämään ammattilaista siihen hommaan. Pesen käteeni nyt sillä tavalla, että en ota vastuuta, jos joku menee kokeilemaan. Mutta sillähän tuommoinen niinku joku viemäriputkien sulatus, niin tuohan on aika kuitenkin kohtalaisen turvallista, jos höyryllä saat sulatettua. Ei niinku sellaista hirveätä vahinkoa siinä pysty saamaan aikaa. Se on tietenkin muistettava, että tuo höyry on kuumaa. Että silloin kun sisälläkin meillä oli tuo höyryn tuottokone, mikä tuo nyt on, tapetin irrotuskone, niin pistettiin vielä siihen sille matto päälle, että jos nyt sattuisi varoventtiili ei toimiskaan ja paine nousisi korkeasti vaikka halakeisi, niin ei sitten roiskuu ympärille ja polta nuomoja ja muuta se kuuma höyry. Sitä nimittäin on siellä. Ja siitähän tuo siis oli hyvä, että me saatiin tuohon tuvet vie sisätiloihinkin. Meillähän siis on, tai lankomiehellä on semmonen, millä on rumpuputkia sulatettu, kaasutoholla toimiva metallinen systeemi. Se on niinku järeempi, että sieltä tulee kyllä sitten höyryä. Mutta sitten ei nyt sitä käyty tohon, kun minä ajattelin, että jos se nyt ei pahasti olisi, että sen saisi siitä sisäkautta, niin tämmönen näppärä systeemi. Ei tarvi sitten, se pitää kuitenkin ulkona, pitää olla pitkä letku, sit jos sisälle viet ja näin. Niin. Tää on vähän mukavampi tämmönen sähköinen. Sitten me ajattelin sitäkin, että jos tämän letkun tilalle vaihtaisi, tuohonhan saisi rakenneltuun kaiken maailman adapteria, niin ihan vielä paljon ohuemman pillin. Niin silloinhan sillä pystyisi niinku vaikka tommosia just noita vesijohtoputkiakin sulattelemaan. Että saisi höyryä tulemaan. Aika näppärästi. Silleen aika jännä. Tää on niin yksinkertainen, tässä ei ole siis mitään, tässä ei ole katkaisijaa eikä sen kummempia. Mutta jos nyt niinku jotakin kiinnostaa, niin me huvikseen katoin. Me muistelin, että se ei monta kymppiä maksanut silloin muutamia vuosia sitten, kun me tuo ostin. Ja nyt me katoin, niin oliko se jotain 37 € taisi olla Piltemassa tuo tapetin irrotuskone. Ja sitten tätä nyt löytyi tätä virspaputkea meiltä tuolta hallista sen verran, että saatiin tuo. Periaatteessa jos ostat 10 metriä tuota virspaputkea, niin maksaa varmaan enemmän kuin tuo itse höyryn tuottokone. Eihän se enää ole tapetin irrotuslaite, kun se on nyt höyryn tuottokone, kun siitä on se tapetin irrotusominaisuus purettu pois.
No sen verran täytyy nyt sitten sanoa, kun aina tulee niitä, että miksi et ole eristänyt niitä putkeja ja miksi et ole laittanut niitä silleen, että ne ei jäädy. Niin me on ollut semmonen 4-5-vuotias nassikka silloin, kun nuo mökit on rakennettu. Ja esim. Tossakin, niin kun se nyt on kuitenkin yli 30 vuotta toiminut, niin me en ole silleen toimivaa kehannut lähteä korjaamaan. Että sitten aina jos on tullut mitä ongelmia matkan varrella, niin niitä on sitten sitä mukaan korjattu. Että tarkoitus siis tossakin mökillä nyt sit kunhan muasulla ja routasulla, niin pitää kaivaa se auki ja katsoa, että ei ole nyt varmasti mitään retkaa eristää ja jonkunlainen huoltoluukkukin tehdä siihen, mistä nyt pääsee sitten helposti suoraan nopeasti sulattamaan, jos tulisi joku ongelma. Tai toivottavasti ei tarvitse sulatella, mutta joskus voi tulla esim. Tukoksia ja tällaisia, niin sitten voi niitä rassailla sitä auki. Joo, mutta eilen olin kuitenkin sen verran uuvuksissa, en jaksanut nyt sitä prosessia käydä sitten kuvailemaan. Mutta tänään nyt juolahti mieleen, että jos jotakin saattaa kiinnostaa, niin näytetään, että millainen systeemi oli käytössä. Näillä mennään. Kivaa sunnuntaipäivää kaikille. Katsotaan, saanko me nyt sunnuntaipäivän aikana tässä ulos tämän videon. Ja mukavaa tulevaa, alkavaa viikkoa. Pistäkää kommentteihin, jos olette itse sulatellut putkia, niin ootteko minkälaisia systeemejä rakennellut ja mitä ajatuksia herätti tää meikäläisen putken sulatusvärkki. Mutta pistäkää videolle peukkua, kanavaa saapi laittaa tilaukseen, hypettää saapi ja näin päin pois. Palaillaanpa taas seuraavalla videolla. Ei kun morjes.